Joo, ihmeessä. Joo, vieläkin saa nämä paidat. Nämä on hyvät. Miten me lähdetään purkamaan tätä aihetta? Aihealue, totta kai meidän pitää tehdä alkuunsa toi alkuspiikki, mutta no vedetään alkuspiikki. Vedä sä, nyt on sun vuoro. Nyt on mun vuoro, okei. Okay. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa seuraamaan Suomen suosituinta ja puhuttavinta podcastia. Me käsittelemme aiheita kuin aihetta, on draamaa, on komediaa ja ehkä hieman myös erotiikkaakin. Ja tänään aihealue on nimenomaan tätä viimeisintä, jotenka pistetään homma käyntiin. Kyllä. Mitä me lähdetään purkaamaan? Meillä on aihealueena, meillä on laajalti, siis seksihän on laaja puheaihe, ja pornoteollisuus. Mulla on otsikoitu se pornoaddiktio, mutta mun mielestä niin kuin pornoteollisuudesta ylipäänsä ehkä niin kuin kokonaisuutena sit pornosta voidaan niin kuin mun mielestä keskustella. Mihin se oikeasti yleensä? Onko se addiktio? Onko se liian ruma sana? Pitäisikö siellä laittaa suurkuluttaja? No se voi olla, joo. Joo. Mutta siis, aikuisviihdettä käsitellään ja musta voisi lähteä purkaa vaikka sillä tavalla, että minkä ikäisenä sä oot ekan kerran nähnyt aikuisviihdettä? Muistatko yhtään? No mun faija teki mulle kepposet, mä oon ollut oikeasti varmaan joku, mä oon ollut 6 vanha ja tälleen näin. Niin se oli vaihtanut, olisiko ollut piirretty, pitänyt olla sen niminen kuin Jaki ja Nuka, niin se oli vaihtanut sen pornoleffaan ja se oli kelannut sen kohtaan, jossa tulee niinku, tiedätkö, tussu tulee ruudulle. Ja mietin oikein 6-vuotias, ei ehkä ihan paras niin kuin mahdollinen, niin tuommoinen kepponen. Ja leffan nimi oli vielä, oliko se, että seksi on iloinen asia. Niin sitten mä laitoin sen VHS-soittimeen se videon fajaan niin kuin päikkäreillä niin kuin nukkumassa niin sanotusti sen faja asui sellaisessa yksiössä, mutta hyllykkö siinä syvennyksen välissä, että se oli vähän niin kuin huone, niin se oli siellä niin kuin sen makuuhuonetilassa, ja se on valmiiksi tyyliin repeili sieltä, että se silleen niin, faija on kertonut tämän mulle 1 000 000 kertaa, mä muistan tämän aina, ja sitten mä laitan sen videokasetin niin kuin pyöriin, sitten tulee yhtäkkiä, että se tulee tussu siihen ruudulle, ja mun kuulee, sitten faija vaan tokas sen jälkeen. Niin, onko mä sanonut jotain, että opettele lukemaan? Et se on ehkä, mutta siis mikäköhän olisi oikeasti siis niinku pornosta, että mitä mä mietin oikeasti siitä, että sitä kirjaimellisesti se aktiivinen katsominen alkoi. Siis siihenhän jäi ihan heti koukkuun. Siis se on ihan fakta. Siis mä sanon, että porno on pahempi kuin hormonit. Ihan oikeesti. Pistää ne nuoren pojalla hormonit yllä. Kyllä. Olisikohan joku 3? Sorma kesken. Itse on ollut varmaan 10 tai 11 vanha, ollaan justiin tietokone saatu ja sitten oli etevä frendi, joka osasi sitten etsiä. Mä muistan, silloin oli tämmönen kuin 89.com ja siellä oli aina, tiedätkö, kun on kategorioita. Joo. Niin jokaisesta kategoriasta aukesi sellaiselle Windows Media Playerille joku preview-video, sitten vissiin myi DVDt sieltä tai jotain, niin sieltä on ensimmäiset tullut katsottua aikana. Mä en olisi muistanut tätä, jos sä et olisi oikeasti alkanut kertoa tätä nettihommaa. Siis mä oon ensimmäisiä kertoja, mä oon itse asiassa ollut 3. luokalla, ja meillä oli tullut meidän luokkaa tietokone. Mähän menin sille tietokoneen heti, tiedätkö, pornosaiteille selaille sinne, mitä täällä on. Ja mähän jäin siitä sitten niinku kiinni.
Ja siitähän sitten tuli niinku himaa sanomista ja tälleen näin. Ja sittenhän mulla oli meidän siinä koulun lähellä oli sellainen lähikioski, semmoinen niinku, ei hirveän pitkän matkan päässä, niin oli no kyllä se oli matkaan, mutta ei any case. Niin se oli sellainen puukioski, niin ne myi purukumeja. Ja tämmöisiä, mitä on niinku karkki. Joo. Ennen oli niitä, muistat niitä sellaisia lättäniä purukumeja, mistä tuli joku tatuointi tai joku mukaan. Kyllä. Ne oli pornopurukume. Niin niistä tuli aina joku, tietysti, tämmönen niinku, tissit paljana oleva tarra ja tälleen. Niin mähän keräsin ne lompakot täyteen ja sitten mä lesoilin koulussa muille, että tossa on mun tyttöystävä, tossa on mun... Joo. Se on niinku, se on varmaan alkanut se kiinnostus itselläkin varmaan se joskus 10 vanhana, kyllä mä sanoisin. Joo, kyllä. Ja sitten totta kai, kyllähän niitä pentuna sitten joskus tuli luettua salaa ihan niinku kaupassakin. Se oli se klassinen, että otat sieltä jonkun moottoripyörälehden ja sitten laitat sen toisen lehden sinne ja luet mukava sitä. Eikö ole kunnon metsurilehti? Siinä opetellaan moottorisahaa käytetään, niin wow! Jumala. On toi kyllä niinku nostalgisia hetkiä. Meillähän oli sitten, niinku mulla oli itsellään vielä se, että me tehtiin, mä tein aina läpällä niinku Fajan ystäville piti aina tehdä, ja sitten kun mä olin joku teinipoika, ja sitten piti tehdä, ja tein sen välillä sen aikaiselle tyttöystävälle, niin mä tein aina, saatoin piirtää Fajasta ja niistä saatoin piirtää pornoa sellaisen kortin, vittu, missä ne on niinku keskenään, oikein myrkkylehtipiirustus, ja sitten tein se friendillekin aina hirveät rivoja, niinku sellaisia synttärikortteja, kun sä rakastit pornojuttuja ja tälleen näin. Joo, kyllä se on ollut aina niinku osa elämää jollain tavalla. Kyllä. Mä tein aikanaan muuten, pakko sanoa, että ollaan niinku joulukalenteri niinku aikaa, ja niinku, että joulukalenterin luukku numero 1 kirjaimellisesti, niin mä oon aikanaan tehnyt mun isälle, niin mä oon tehnyt pornojoulukalenteri, just muistin. Mä otin sellaisen vanhan sellaisen, tiedätkö, kun on niitä pahvisia, niitä joulukalentereja, missä on niinku kuvitettu joku luukku. Joo. Niin sinne, kato, mä revin sen pohjustan irti, ja mä väsäsin itse niihin niin kuin aina joku muija lettulevällä, kun sä avaat vaikka kolmosluukun tai tälleen, ja sitten mä olen Faijalle, ja Faijalle on jumalauta, Niikko. Mut joo, jatketaan, kerro vaan, mitä olet sanomassa. Ei, mä olin lähinnä mietin sitä, että voisi purkaa lisääkin, että kun on tämä historia käyty, niin vähän sitten ehkä tätä päivää, että onko sitä tullut sitten jossain vaiheessa elämää kulutettua enemmän tai jossain vaiheessa elämää vähän vähemmän tai näin, niin onko se elänyt kuinka paljon vai tasaisen tappavaa? No voi sanoa, että kulutus on edelleen ihan sairas. Se on niinku, ei siitä pääse yli eikä ympäri. Mutta se on mun mielestä niinku, siltä saralta, niin se on mennyt mun mielestä huonompi laatuiseksi. Mun mielestä niin kun, tänä päivänä sä et pysty katsoa niin kun näyttelijöiden näyttelemään. Se, että ne on jotain niin kun amatöörinäyttelijöitä, niin ne on paljon parempia. Ja se on paljon aidompaa mun mielestä. Ja varsinkin sellaiset, jotka kuvaa sen niin kuin silleen niin, että sitä ei ole varsinaisesti suunniteltu kunnolla. Että se on oikeasti mahdollisimman aidon näköistä. Sitä on mun mielestä niin kuin kivempi katsoa. Niin kuin taas kun semmoinen niin kuin, ja kaikki tiedät, että se niin näyttää. Se on niin kuin mun mielestä ihan... Joo, mulla se on nykyään tilassa pyrkinyt vähentää.
Mitäs niin pornoteollisuudesta, kun ylipäänsä tulee keskustelua seksistä ja tälleen näin, niin mitäs onko tullut popperia ikinä kokeiltu silloin, kun se oli aikanaan myynnissä? Ei oo, kun ei ole ikinä tullut vastaakaan. Mä en... Mitä se edes varsinaisesti tekee? Popperihan on, popperihan poistettiin, mä en tiedä, luokiteltiinko se sitten jotenkin niin kuin huumausaineeksi. Yllättävää, se on ollut 70-luvulla huumausaine, ja sitten se on kielletty sinne, että on porno, tämmöinen vähän porno, seksijuttu. Niin se nostattaa, mä kohottaa jonkun verran ehkä verenpainetta, ja sitten se nostattaa sitä kehon jollain tavalla sitä dopamiinitilaa, että sulla nousee, että haippii sellaiset niinku, ja tulee sellainen tosi lämmin keho, semmoinen fiilis, ja sitten sulla niinku rentoutuu kaikki. Ja sitähän puhutaan, että se on niinku homojen keskuudessa, niin se on niinku... Niin mä oon kuullut kanssa, että se olisi vähän tätä. Rentoutuu. Ei se, siis kyllähän sitä voi niinku ihan, siis se oli siis niinku ihan heteroillakin suosittua. Ja 70-luvullahan se on ollut hippien ja tollaisten keskuudessahan se on ollut silloin tosi suosittu. Et nyt siitähän on hirveät taistot käyty, että se saataisiin takas. Mutta kun se on väärin käytettynä, jos sä siihen sekoitat alkoholin ja sun muun, niin se ei ole hyvä. Että kaiken maailman muuta skeidaa. Että. Kyllä. Ei, mielellään sitä kokeilisi, jos tulisi vastaan. Kyllä. Mitäs nämä niin kuin, seksilelut ja tällaiset, onko tullut? Joo, kyllä niitä on ollut kaiken näköisiä. Joo, kyllä. Joo. On tullut kyllä itsekin. Ja on ollut itsekin ehkä kokeilu uhrinakin jossain kohtia. Mä oon silleen itse aina niin kuin ollut silleen suht niin kuin avoin. Niin kuin, siis silleen, en mä niin kuin me puhuttiin silloin yhdessä siinä M&J-jaksossa, niin en mä sitä pystyisi, että olisi ehkä joku toinen osapuoli tai tälleen näin. Olisi joku 3 kimppa tai joku tommonen. Totta kai kaikilla on aina fantasioita tällaisia. Joo, mutta ne on normaaleita ja niitä kaikkiaan ei ole tehty toteutettaviksi aina. Niin, kyllä. Mutta siis muuten on siis silleen, niin kuin, mitä tulee kumppanuuteen, niin on silleen tosi avoin niin kuin kaikelle. Että ei ole silleen, että ei niin kuin, en minä voi nyt tehdä noin. En mä ole semmoinen niin kuin ollenkaan. Joo. Kyllä. Mitäs muuta? Tästä voisi. Yhteiskunnalliset vaikutukset tavallaan, että onko ne positiivisia, onko ne negatiivisia, voiko aikuisviihteestä saada jotain sellaista hyvää osviittaa, voiko sillä parantaa vaikka omaa suhteen laatua, että yhdessä katsoo, vai onko se enemmän kuitenkin pakkasen puolella se homma siinä? Mä en pidä pakkasen puolella, koska sä voit saada aina siitä niin kuin jonkin asteista semmoista uutta näkökantaa, varsinkin jos sä katsot jotain amatööriä, tiedätkö, sellaista, mikä on mahdollisimman luonnollista ja sellaista, että siinä tehdään semmoista, että se niin kuin tehdään niitä juttuja, että se sellaista niin näyteltyä, niin sit voi aina löytää jotain niin kuin uutta siihen omaa, en pidä niin kuin huonona, mutta kyllä mä sen sanon, että niin kuin mitä tulee tuohon ylipäänsä katsomiseen, niin kyllähän se on fakta, että jos oikeasti sä katot pornoteollisuutta yksin paljon, hakkaat lapaa paljon, niin kyllä se jossain kohti se tekee sen, että sulla tulee erektiohäiriöitä, ja sit se voi olla pahimmassa tapauksessa se, että sulla ei seksiaikana esimerkiksi seiso, sen takia, koska sun mieli on tottunut pornoon, ja sä et saa sitä samanlaista ärsykettä siitä, mitä sä siitä pornosta saat. Että siitä on tosi paljon sellaisia negatiivisia vaikutuksia. Ja sitten se, että myös, että jos sä katot paljon pornoteollisuutta, niin, ja tälleen näin, samalla lailla miten jostain kännykästä, jos sä kännykkää läräät liikaa, sä addiktoidut ja sä et huomaa tätä muut maailmaa, niin pornossa on vähän se sama, että jos sä katsot sitä liikaa, sit sä oot tuolla muualla, niin sä saatat miettiä koko aika.
pakko päästä oikeasti kohti himaa niin katsoa pornoa. Tai sitten sä huomaa esimerkiksi vaikka sinkkupoika ja tälleen näin. Niin sä et huomaa niitä niin kuin muita, niin kuin esimerkiksi naisia, tai sua ei edes jahdonne ollenkaan, koska sä oot niin täysin siellä pornon maailmassa. Se on ehkä isoin, mikä mulla tulee mieleen, että just tää, että sua ei välttämättä sit sun motivaatiokin niin kuin oikeaan seksiin saattaa olla ihan helvetisti huonompia sillä Kyllä. Kyllä mä neuvosin montaa sellaista itse ainakin, että jos oikeasti kuluttaa tosi paljon ja on sellainen yksinäinen, niin joko vähentää sitä tai lopettaa sitä ihan kokonaan. Tai ottaa vaikka viikosta 1 päivän, milloin katsoo tai jotakin. Mutta se on vähän sellainen ehkä loputon kierre sitten myös, jos... Ja omasta kokemuksesta oikeasti, kun mä voin sanoa, että mä oon satana nymfo ihan kirjaimellisesti vittu. Ja vaikka onkin, niin kuin, mä en ole itse, mulla on just se, että mä en voisi sietää niin kuin pettämistä sun muuta. Että vaikka mä oon niin kuin nymfo luonteeltaan, niin mä oon aina niin kuin, mä oon ihan parisuhde ihminen. Niin, yksi avioinen nymfo. ei niin kuin, on ainakin sen huomannut, että suurkuluttajana, jos sä oikeasti kulutat niin kuin hirveästi siihen pornoteollisuuteen niin kuin aikaa, että sulla on mahdollisuutta kuluttaa, että sulla on jokainen sellainen pikku hetki, missä pystyt kuluttaa, niin sulla käy se, että se käy sun muistinkin päälle, minkä on huomannut. Vaikuttaa muistiin. Et muisti saattaa olla heikompi. Ja sitten yksi, mikä on kanssa se, että jos sä katsot paljon, vaikka sä saisit kuinka paljon seksiä, ja sit sä oot tottunut siihen pornoon, sä katsot sitä pornoa liikaa, niin vaikka sä saat sitä seksiä, niin sä et välttämättä, sun on silti pakko, tiedät, silleen, tiedät sä, se on ihan sairasta. Mä joutun niin oikeasti välillä niin ihan kamppailemaan, tiedätkö sen, siis kun mulla aikana on ollut se tosi paha. Siis se oli ihan järkyttävä. Ei niinku mitään rajaa. Mä en omalla kohdalla, että se olisi missään vaiheessa ollut niinku ongelmapisteeseen asti se kulutus, mutta no joo, varmaankin, että uskon kyllä, että jos olisi vähemmän katsonut jossain vaiheessa elämää, niin ehkä sitä olisi niinku parempia kokemuksia sitten saanut muutoin, mutta se ehkä siinä on isoimpia vaaroja. Mun mielestä tämä koskee ihan samanlainen naisia kuin miehiäkin, on se, että yritetään oikeassa seksielämässä kopioida niitä juttuja, mitä sä näet aikuisviihteessä. Joo, eli toistat jotain lukemia vaikka mitä niissä leffoissa on tai jotain sellaista ja silleen, tai kohtelet vaikka naista silleen. Niin, just näin. Pane mua. Mä muistan aina yhden pornonäyttelijän, mä en ikinä unohda sitä. Se on miesnäyttelijä. Mä en tiedä sen näyttelijän nimeä, mutta se on niin vitu ärsyttävänkin näköinen. Mä vitutti aina, kun sen naama tuli vastaan jossain hynkkypätkässä. Sitten kun se vanheni, niin siitä tuli mun mielestä fiksumman näköinen. Se oli nuorena, näytti vähän sellainen pottuneenä urpolta. Niin se oli semmoinen, että se piti pakarasta kiinni, kun se laittoi. Tiedätkö, toisesta pakarasta kiinni, vittu. Tämä oli silleen, mietin siinä, että haluat sä, että joku laittaa sua taakse vai mitä? Mä oon sitä mieltä, että mitä enemmän se äijä on hiljaa, niin sen parempi. Mä haluan niin sitä kuunnella. Hei, nyt on pakko, kun puhutaan pornoteollisuudesta, mikä on kautta aikojen parhaan pornonäyttelijä? Tämä on paha. Nuoruusajalla. Tämä on paha. Siis mä tiedän monta hyvää, mutta mä en välttämättä muista nimeltä, mutta Mulla on yksi ja ainut vaan, mutta se on nykyään ihan vitun mummo. Tai oikeastaan 2 periaatteessa. Mun mielestä Lisa Ann on yksi, mikä tulloo mieleen, ja Nicole Aniston
on mikä tulee mieleen, ja Se on niitä kyllä on vittu, se on kyllä kova. muutama muutakin, mitä mä en tästä nyt osaa sillä Mitäs Brian Banks? nimet. Mikä? Brian Banks. Rihanna Banks. Ei sano mitä. No, se oli ihan helvetin suosittu. Mä en muista, olisiko ollut 2000... Luvun alkupuolella. 2012 se oli varmaan huippuvuosi tai jotain. Voisiko ollut 2000... Hirveän tuntu voisi sitten vielä olla. Ei se kyllä enää niin kuin mikään hirveän nuori silloinkaan ollut. Mutta se teki sen varmaan sen leffadebyytin. Ja se teki varmaan pornoteollisuusdebyytin, niin olisiko tehnyt joskus siinä 2010-2012. Voin muistaa vuodet väärin, mä muistaisin näin. Mutta mulla on aika lailla, mä olin ton Nicole Anistonin unohtanut. Mutta kun mä en tajua, miksi kuulemma nuorten keskuudesta tuli just keskustelua tässä, niin monen nuoren pärkäpäiväuni on Mia Khalifa. Mun mielestä se ei ole kyllä mikään niinku kumma. Ei, ja sitten toinen on Riley Reid, ja mun mielestä sekään ei mikään älyttömän kummonen ole. Joo. Sanoinko mä nyt nimen oikein? Joo. Riley Reid, voi olla joo. Onko se tummahiuksinen mimmi? Ei. Se on se on sellainen aika hoikka mimmi. Mun mielestä se on Riley Reid. Kato vielä tästä toisesta luvista. Sitten kun mä en muista noita niinku... on niitä monia nyt alkaa niinku tupsahtaa mieleen, kun muistan yhden niistä pornonäyttelijöistä, joka oli pitkään, niin se oli ihan sellaisella niinku lankkuna, että sillä ei ollut niinku oikeasti hirveästi mitään tissejä, mutta se teki ihan törky hyvää niinku jynkkyistä. Se kävi ottaa itselleen silikoonit, sittenhän se vaan parani. Siis on tummahiuksinen. On se just se sama, mitä mä mietin justiin. Joo. Mitäs tää on tää? Mikä tää on? Mikä lynksi tää nyt on se suomalainen? Mikä pääsi tonne Hollywoodiin? Eikö ei Hollywoodiin, kun se pääsi tonne, sehän pääsi nyt tonne kunnolla tonne pornoteollisuusmaailmaan. Onko se Anje Lynx vai mikä sen nimi oli sen suomalainen, sen toi porno-nimi? On varmaan tullut vastaan. Onko muuten tosta puheen ollen, olen kysyä, onko tullut hyvää suomimateriaalia koskaan vastaan? Ei. Ainut on ehkä toi näyttelijä teki yhden sellaisen klipin, minkä se näytteli aika hyvin. Ja se näyttelijähän on ihan tosimoinen nuoren niin kuin märkäpäiväuni. Ei ole mun mielestä niin kuin... Niin. Ei. Mutta oliko se suomalainen vastanäyttelijä vai ulkomaalainen? Joo, siis se oli ihan suomeksi puhuttu vielä ja tälleen näin. Okei. Niin kuin, mä en muista, että mä olisin koskaan nähnyt yhtäkään oikein sellaista niin kuin hyvää. Hei, mieti tää. Mun on pakko sanoa, että kun pornoteollisuudesta puhutaan. Silloin kun mä oon niin kuin, tytärtäni niin kuin ruvennut yrittää ja tälleen näin, niin mulla oli aika kovat kuurit lopetettu justiin ja mun piti käydä mittauttaa siittiökanta ja siittiökantahan mitataan silleen, että sä käyt niin kuin runkkaamassa purkkiin. Mä mietin sitä. Millainen kokemus se muuten on? Onko se niin kuin, että sä meet kattoo jotain väsynyttä pätkää jonnekin koppiin? No sitä mä oon just siihen tulos. Joo. Ja se oli kaiken huippu vielä, että kun sä oot just lopettanut kaiken, sulla ei ole vittu mitään lipidoa kirjaimellisesti. Sitten sulla tulee vielä se, tiedätkö, ujous, tiedätkö, kun sut laitetaan tuollaiseen huoneeseen. Sitten sä mietit, vaikka siellä nyt mitään kameroita eikä mitään, mutta sä alat miettiä, että vittu, täällä on jotkut kamerat tai jotain, niin kuin sä alat niin kuin ylianalysointia käymään pään sisällä. Sitten sä alat niin kuin kokea sellaista häpeän tunnetta. Sulla jo siinä kohti on silleen, että muna on ihan kuollut, tiedätkö. Sitten sä oot silleen, sä laitat sieltä, niin kuin, sulla on 3 vaihtoehtoa, yksi oli. Ja mulle on neuvottu tuossa kaukosäädi, katso tuolla on niin porno, että tuolta voit valita. Kaikki pornoleffat jotain suomalaista paskaa.
Tule Pirkko tänne näin, minä laitan sinua. Tuli sille, että ei vittu. Ja sitten tiedät, sä yrität ajatella siinä kaikkea ja tiedät silleen niin, että vittu, tulisiko se nyt siihen vitun purkkiin, että mä pääsen vittu täältä. Niin mulle ei annettu, siellä ei ollut mitään lehtiä, ei mitään. Mä olisin päässyt helpommalle mieluummin, jos mulla olisi annettu ne lehdet käteen. Mä olisin voinut siitä niin käyttää mielikuvitusta ja katsoa mieluummin sitä lehteä. Kun se, että mä katsoin suomalaista paskapornoa. Ei tullut älypuhelinta otettua sitten käteen. Ei jostain syystä, en tiedä minkä takia, niin kuin ei siinä tilanteessa ehkä osannut käyttää tai niin kuin tajunnut käyttää. Siis totta kai osasi käyttää, mutta ei tajunnut käyttää. Et se, kyllä se oli semmoinen vähän niin kuin awkwardi jotenkin se. Ja toikin oli vielä yksityisellä, toi ei ole mikään kunnallisen. Et mä en tiedä, miten niin kuin kunnallisella on tollaset, että antaako ne jonkun terveyslehen sulle käteen siellä kunnallisella ja katsele sieltä, löytyykö sieltä joku, joka vaikka. Tämä Anttilan vanha alusvaatekategori. Hei, mutta ne oli joskus hyviä, vittu. Oli. Silloin kun ei ollut pornolehtiä. Tuomo, miksi tää faija selaa lehdet? Miksi tää mä muistan aina, kun mä olin jossain niin faijalla, kun asuin ja olin vessassa niin tälleen näin, niin saattoi joskus, että se vessassa olla silleen salaa runkulla, niin sit se oli silleen huutaa, että vittu, mitä sä jäit sinne vessaan tekemään? Jäit sinne runkkaan sitä oikeesti? Kun Anttilan kuvasto kädessä, vittu. Mä oon aina osannut penttuna peittää jälkeen. Joo. Ei siis kyllä mäkin niinku on aina, ei niinku, en mä ikinä tollasista jutuista niinku jäänyt kiinni. No ehkä sitten kun mut syö jotain lakanoita niin on saattanut jäädä. Ai helvetti. Kyllä. Paljon meillä on 27 minuuttia. Tuleeko meillä jotain vielä? Mä mietin, että yritetään pitää reilu puolen tunnin mittaisena. Ne saa hyvin editoitua. Mä saan varmaan nämä aika hyvin, tiedätkö, siihen pohjustalle, mikä on. Joo, ei meidän varmaan tarvitse mitään leikkaa tästä kyllä. Tämä on kyllä ollut hyvä. Haluatko kertoa jotain, löytyykö sinulta jotain hyvää tarinaa? Hyvää pornotarinaa, ootas mä mietin. Tai joku noloin tilanne seksiaikana, mitä on tapahtunut, minkä kehtaa avaa ehkä tässä näin. Ja. Joo, tiedätkö, kun mä on aika pitkälti mainosrahoitettuja nuo sivustot aina. Et siellä, siellä on aina niitä, siellä on vitusti niitä huijaus. Joo. Niitä. Joo. Sadat sinkkunaiset odottavat sinua, kirjoita tähän luottokorttitinulle. Etkä aina vittua mennyt. Kyllä sä tiedät, kun siellä tulee aina sivussa niitä mainoksia. Joo. Se adblocki päällä. Niin kun nehän ei ole aina välttämättä edes, mä en tiedä niin ketkä niitä järkkää ja miten se toimii se homma, mutta nehän ei ole aina edes niin välttämättä Suomessa tehtyjä, että ne on välillä ihan kökköjä ne käännöksetkin niissä. Joo, kyllä. Joo, niin sit siinä tulee niinku, ne on välillä käännetty ihan päin persettä siinä, että saattaa vaikka lukea, että sehän on yleinen, että joku ikään kuin laittaa viestiä sinulle, siihen tulee joku naisen kuva ja Joo. Sitten siihen tulee jonkun naisen kuva ja sitten siinä on sinulle uusi viesti. Haluatko vittu? Ja sitten menee vähän aikaa, siihen tulee lukea. Haluan teidän kukko niin huono.
Oot sä kertaakaan tollaseen niinku mennyt, klikannut tollaseen juttuun tai tälleen ne mennytkin? Joo. Ei tulisi mieleenkin. Mä oon joskus saattanut mennä niihin, kun niitähän on niitä, että sä näet niitä live-juttuja, niin joskus menee silloin aikanaan niihin live-juttuihin, mutta sittenhän sä et pysty, mä en muista, onko siellä ollut joku rajallinen määrä, kun sä voit laittaa kommentteja, ja sen jälkeen sun pitää niin kuin maksaa siitä, niin joo. Kommentoimaan lisää, että sekin on sellaista vittu kusetusta, että joo, on noin kyllä. Tuleeko lapsuudesta mitään? No ei näin äkkiseltään. Pentuna kaikki lesbopätkäthän oli sellaisia, niin kuin mitkä ne oli niin kuin ihan henkeä salpaavaa katsottavaa. Mutta niistä oikeasti oppii sen kielenkin käytö. Niistä oppii parhaiten. Joo, kyllä. Lesbothan tietää parhaiten, mistä nainen tykkää. Niin siinä on oikeasti niin kuin hyvä oppi-isä niin kuin teinipojalle. Kyllä. Itälläkään ei tule oikein mitään. Mulla ei nyt tule mitään mieleen. No kai nyt joskus on jäänyt joku sivuhistoria tyhjentämättä ja sen on joku sitten spotannut sieltä. No mun on tästä mulla on kyllä itse asiassa mulla on Pentuna surffailu unohtanut tyhjätä, sitten mutsi menee samalle koneelle, kirjoittaa Amazon sinne ja sieltä tulee Amazing College Lights tai jotain vastaavaa. Mut tiedätkö, tää on pahempi. Tää on vielä pahempi, että sä oot kattonut sun Pleikkari 4. Ja sit sun puoliso menee sen tyttären kanssa pelaa sillä pleikkarilla niin jotain konsolipeliä, ja sitten ne yrittää sen pleikkarin netin kautta jotain rekkausjuttua hoitamassa, ja sä oot unohtanut sulkea sivuhistorian sieltä. Ja ne avaa sen netin. Ja tulee vittu, vittu kaikki kategoriat, näkyviin. Sitten kuuluu vähän jotain, että tuo mun mitä vittua, tuo äkki ottaa vittu tätä. Nyt paras oli viimeksi, oli Broidiksi, oliko se mun pleikkarilla tai jotain. Broidi oli vaan tällainen, että jaha, sitä on vähän käyty pornoa katsomassa. Mä aina kuittaillaan Broidinkaan toisillemme kaikesta, niin se on hyvä. Musta oliko se mun tietokonetta putsasta tai jotain, vittuun sä oot kattonut pornoa paljon. Onneksi tänään Ignito käytössä. Ignito-tila, se mikä ei tallena mitään. En mä tommosesta tiennytkään. Chromessa. Otat Ignito-ikkunan, niin mikä hakuhistoria ei tallennu. En mä tiennyt. Okei. Tää tulee mullistamaan sun arjen jatkossa. Elämme 2024 ja Ignito-tila ei ole tuttu. Vittu, tästä tulee kunnon kuittailua vittu mulla. Mä tiedän, että siellä, mutta en mä tiennyt sitä, että se tekee tolleen noin. Ja mutta toi on jännä muutenkin oikeesti, että tuli tosta mieleen, että kuinka paljon oikeesti meitä, niinku, kuinka moni meitkin seuraa, jolla on joku jynkkipää. Vittu kamera. Joku pystyy kaappaamaan oikeasti kameran, koska mä katsoin netistä sellaisen videon, missä se tyyppi käy noita kaikkia kauhujuttuja läpi. Niin se kävi läpi kameroita. Niin se yksi kamerasivusto, niin sä et ole osannut suojata esimerkiksi omaa luurea kunnolla, niin sä näet kaiken täysin, mitä se toinen tekee. Niin kuin oikeasti sen tietokone nettisivuston kautta. Kelaa. Joo, kyllä.
Joo, kyllä noita hakkeroituu kameroita varmasti on ja näin poispäin. Ja sitten kyllä mietin, miten paljon Googlekin kerää tietoa sun hakuhistoriasta ja näin poispäin. Että kyllä ne tietää ihan varmasti sun seksuaalifantasiat, mitä tykkää katsoa. Vittu. Oh. Mutta en mä tiedä, tuleeko sulla mitään muut mieleen? Mä mietin, että voisi alkaa purkittaa pikkuhiljaa. Mulla ainakaan itsellään tulee näin. Niin. Meillä on nyt taas näin niin kuin plakkarissa reilu 35 minuuttia. Mun mielestä se alkaa olla aika hyvä niin. Se on aika jätsi. Voitaisiin ottaa äijän kanssa tuossa katsoa. Mä en ensi viikosta saa vielä sanoa, mutta ainakin sitä seuraavalla viikolla. Tänne ensi viikolla ehkä voisi onnistua just joku tällainen sunnuntaipäivä kanssa. Joo, tai joku aamun avaus, että meillä nyt on 5 tuntia tässä aikaa. Niin. Aamut itse asiassa mulle ensi viikolla voisi ottaa kyllä joku jo tuossa aamulla niin kuin jonkun tommosen. Saat sä esim. TikTok-liveä? Saiko sen tallennettua? Mä en muista, mä en ole pitkään aikaa livettä. Saan tallennettua, joo. Saan. Joo. Ja niitä voi uploadaa sit YouTubeenkin. Joo. Tähän voidaan tehdä sellainen, että tulet vaikka Möökerön aamuavaukseen. Käy. Niin. Voidaan ottaa ensi viikolla. Niin otetaan. Mihin aikaan on tyypillisesti tehnyt? Mun mielestä joku, puhutaan siinä joskus 90 aikaa, aika hyvä kelloaika niin kuin Suomen ajassa. Eli siellä, Joo. mitä sulla on siellä kellossa? 3-4 paikka. Niin. Se on niinku täällä semmoinen. Se on täällä semmoinen aika hyvä kelloaika. Joo. Niin paikalla. Joo. Lyödään vaan pulkkaa. Jäädäänkö me hetki vielä höpöttelee tämän jälkeen vai? Ihan miten vaan, mä katson miten tää tekee tän. Lopeta striimi loppuu välittömästi ja myös striimin vieraan lähetys katkeaa. Okei. Niin. No, mutta voidaan myös laittaa ääniviestiä ja muuta. Ja jos äijä haluaa ottaa meikäläisen kanssa videopuhelua muuten vaan turista, niin soita ihmeessä. Niin jubailla. Joo. Tollainen. Mä päästään äijän, kun sulla että pääst treenailemaan. Niin kyllä. Joo. Yes. Yes. Hei, olla KDS. Kiitos sulle. Olla. Yes. Kiitos. Kiitti. Moro.